Sammutin nuotio ja katselin, että kaikki tuli mukaan, ei näin mitään. Alaselkä rupesi. Jotenkin meni jumiin, kun alaselkä tuossa. Katsoin siitä kävelemään. Niin. Tämä komea ilta-aurinko paistaa tuonne. Tässä on se komea haapa. Ilma jäävä katkaisemaan puuta. Haavan pistänyt poikki tuolta. Ja se on toisi. Siinä on pitkä rivi. Majava jyrsin. Tämä oli hieno päivä. Hetkellä. Eikä satanutkaan oikein. Tullaan räntää. Mutta mulla meni jo tälle. Se vähän tuli kylmä tuossa laavulla, kun ruokaa teki. Tätä kohti myllyä. Seuraavaksi tässä on tää uusi silta. Hieno silta. Tässä on majava tehnyt töitä. Majavalla oikein kunnon savottaa on siinä. Näin se tämäkin kaattaa. Siinä on vähän jyrsitty ja täällä on pistetty
Laajalla pistän oikein kunnon savota. Tulemme tiputtamaan lunta. Aurinko paistaa. Rakeet. No, täytyy jatkaa matkaa, että pääsee kotiin ennen kuin aurinko laskee. Tänne piti yöksikään jäädä, kun se on vehkeä. Nyt on komea ilta, aurinko paistaa. On vielä korkealla. Viimeisen päälle komea silta. Tästä pari vuotta sitten talvella hiihetti. Suunta mä tää tuolla. Myllyllä ei ole enää pitkään. Muutama 100 metriä tuossa. Alkaa jo varpaissakin tuntumaan. Hinkkaa kenkävään tuossa. Jäätä vielä on. Siinä on vähän reikäinen silta. Siinä on toi mylly tuossa. Liukasta on tässä ihan jäässä.
Siinä on päreitä pinossa. Mistä tehdään uusi katto tuohon? Hiesijoen mylly. Katsotaanpa sisällä. Pimeetää. Siitä kun tuo sulaa, niin siinä on hankala tulla ylitte tästä puuta pitkin. Liukosta tuossa kytköspuulle. Lunta ja jäätä. Täällä on kyllä Liesijoen silta. Koski pauhaa. Liesjärvi, tämä on tullut 2,9 kilometriä. Jokiristi. Tämä paikka. Jaulinkämpäle 2. Saaris oli sellainen, jos 3,5 tuonne. Tänne mennään tänne. Kohti Multiharjua. Tästä on Multiharjulla vielä jokunen matka. Ja sitten autolla vielä sitä harjua. Rikkaita nämä jummikot. Sellaan kosteita ja kivikkoa tuossa. Tuo on vielä väsynyt. Jotain jalka nousta enää siihen malliin, mitä se oli 9 tuntia sitten. Ei ole täällä paljon väkeä, mutta kulkijoita. Ainoa. Ja kaksi on näkynyt, se koiramies luontokeskuksen lähellä ja sitten tämä toinen äijä, mikä piti kans tuonne koverolla ja lähti siitä Liesjärven laavulle. Niin tuolla laavulla mä sinne tulin. Eli tulet valmiin. Ei sinne mitään. Tämä on rauhallista tuntaa. Ei ole hälinää. Sitten huono rauha.
Joo, vasen kenkä sai. Uppas tuossa. Vähän veteen tuossa oli. Polulla jäätä ja siinä oli varmaan 15 senttiä vettä. Kenkä sen nosti lailla. Kärki vähän kastui. Lampa 2.2 oikealle. Kovera on 3.5. 36. Edestä pitkä enää multiharjalle. Ja aurinko alkaa laskemaan. Sen on varmaan yli 7. Olipas siinä kostea paikka taas. Jos siitä pääsee yli. Kello on 19.03. Järveltä on tullut 4.6 kilometriä. Pitkä järvi. Vasemmalle Tulusmäki kilometri. Tuonne menee maasta perään. Minä menen tänne. Tuossa täällä metriä. Muuten ei ole. Siitä sitten vielä sitten. Vajaa kilometri. Autolle. Puoli 8 menee niin autolle. Mitä tunti kotiin. Yhdeksän se on melkein 20 reissu tänään kopa lähtee. Thank you.
2x2. Rankka päivä. Mutta hieno. Hieno oli tarvita polkuja. Kotiin ja saunan lämmitykseen. Siinä on lainakarttoja tuossa. Ne on kyllä käteviä. Tarvii. Multiharjun metsä on suojeltu. 1910. Ennen kuin kansallispuisto perustettiin. Vanhoja metsiä jäljellä myös Pitkäjärvellä, Seitsemisjoen varsilla. Suuri osa kansallispuiston muista metsistä on entisiä talousmetsiä. Se on tuo Multiharju kyllä hieno. Mä en jaksanut kertoa tuolta. Se on tullut vähän ylimääräistä. Ei nyt hirveästi. Ei jaksa, on niin poikki.